Nämä on vanha vahvistimen johot. Siinä on 30 sulake. Siinä on akku 12 volttia, 60 ampperituntia. Yksi. Sehän toimii. Eli tämä Power Directori, mulla on 11. Tuossa on noita alakukuvia, mutta mä poistan ne tästä. Sitten aloitetaan vaikka. Otetaan täältä Color Board. Tuohon laitetaan tuommoinen alakukuva. Tästä voi laittaa kesto, vaikka 12. Sitten tuota T:tä tuolta. Täällä on 3D ja mitä täällä on näitä erilaisia vaihtoehtoja. Otan tämä normi tuohon. Sitten tästä painetaan oikea ja edit title. Tähän voidaan sitten kirjoittaa vaikka noin. Tästä voidaan vaihtaa väriä. Lihaavoja, kursivoja, isontaa. Sitten täällä on character presentti, täällä on erilaisia näitä. Vaikka kuin paljon. Näitä on sitten näitä 3D-juttuja täällä enemmänkin, mutta en nyt niihin mene. Tätä on vaikka tuo. Tätä on taas täältä font-type. Täältä voidaan vaihtaa minkälainen fontti laitetaan. Ottaa vaikka Cracketson. Noin. Sitten täältä otetaan Motion. Ending Effect. Täällä on erilaisia efektejä, miten ne lähtee nuo. Ne näkyy aina kun painaa, niin tämä ei nyt käytä vaan yleistä fadea, se ei vie niin tehoja tuosta. Eli se oli ending, otetaan sitten starting efekti samaa. Noin, siinä on nyt kummatkin. Tässä on alakuja, että miten se tulee siihen ja miten se lähtee pois siitä. Näitä voi kans muokata jos haluaa. Sitten vaan save. Eli täältä otetaan Media Room, Import Media Files. Sitten otetaan täältä vaikka joku kuva, tuosta. Laitetaan tuo ja avaa. Täällä on tuo kuva, laitetaan se tuohon perään. Laitetaan sillekin vaikka 12 sekuntia aikaa. Sitten tässä on tämmönen Transition Room. Täällä on erilaisia näitä, miten ne painaa, ne näkyy tässä. Miten vaihtuu kuvat ja videot. Tämmöistä laitetaan
burning, niin laitetaan, isonnetaan tuota vähän. Otetaan tämä tähän väliin, kumpaankin yhtä aikaa. Se voi laittaa joko tähän tai tähän. Mutta laitetaan nyt tähän väliin. Niin. Mutta tätä sitten pitää vaan lyhentää, ettei se tuu seuraavan kuvaan. Noin. Sitten jos tämä on valittuna, se toistaa vaan tätä pätkää. Painetaan tuohon tyhjään. Tuosta playtä, niin se näyttää nyt. Eli noin. Sitten mennään takaisin mediaruumiin. Importti. Tää on tuosta joku video. Tää on vaikka tuo. Otetaan se tähän. Tätä voidaan tästä lyhentää. Niin ei tarvitse kaikkia ihan. Sitten kun tästä katsotaan, niin tässä on ääni. Tätä voidaan isontaa. Varsinkin kun on puhetta tuossa videossa. Ja sitten kun on semmoisia, jotka halutaan pienentää, niin tehdään tähän lisää näitä. Ja taas isonnettaa. Tämmöisiä voi tehdä tuon äänen kanssa videoihin ja musiikkiin. Pistetäänpä musiikkikin tähän. Täältä otetaan musiikki. Se menee sitten tänne. Aloitetaan 0 ja voidaan vähän nostaa tuosta vaikka ääntä. Sehän nyt on aivan liian pitkä, niin tuosta vähän kauemmas ja voidaan lyhentää sekin tuohon sopivaksi. Trim only. Joo, siinä on nyt ääniä. Otappa. Jos me halutaan ottaa joku pois, joku osa täältä videosta, katsotaanpa tästä. Otan tuosta split. Sitten katsotaan semmonen sopiva kohta täältä. Otan vaikka tuosta split. Sitten tämä keskiosa pois, niin täällä on remove. Tämä jättää tuon väliin tuohon ja tämä siirtää tuon seuraavan videon tuohon perään, eli näin. Mutta sitten kun lisäätte tänne jotakin näin, niin tämä kysyy override, tai sitten laitetaanko tällainen tänne väliin ja tämä siirtyy. Mutta jos sulla on täällä paljon kaikkia, niin ne saattaa siirtyä, että kannattaa sitten vaan tuolta edit ja undoota ja laittaa se vaikka tänne perään ja sitten siirtää erikseen. Tehdään Power Toolsi. Kropataanpa vaikka tämä video. Elikkä se lähtisi tämmöisellä. Tämän kokoisesta. Sitten otetaan täältä tuo loppu, niin se olisi vaan tuon kokoinen. Ja vähän isontaa tuota, niin näkyy. Noin. Eikä ok, ja nyt se muokkas tuo. Siinä on se. Mitäs sitten? Me voidaan otetaan tuosta vaikka poikki ja split. Otetaan täältä pois tuo kroppi tästä lopusta. Voitaisiin laittaa speediä. Jos laittaa alle 50, niin se ei enää kuule ääniä. Mutta jos 51, niin kuuluu hiastettuna. Ja olikohan se 1 vielä. Eikä ei tainnut enää tässä kuulua ääntä, kun sitä kuuluu. Hiastetaan vaikka puoleeseen.
Noin. Musiikki taas piteni. Sitten täältä pystyy nauhoittaa ääniä. Tähän voi itse suoraan selittää. Täällä oli joku mikserit. Particle room. Tässä on näitä tähdenlentoja ja kaikkia tämmösiä voi laittaa. Ja beep-objekteja. Sitten tässä on näitä videoefektejä. Mä en kyllä tiedä oikein. Laitaanpa vaikka tuohon ja katsotaan. Tämmönen. Täällä on näitä chattereita ja tekstitykset. En oo näillä tehnyt, oon tehnyt YouTubella itellä. Tämä sitten. Siinä on tämmönen pikku video, niin tehdään produce. Täällä on formattimuodot. Oon tehnyt aina avi. Täältä valita, että mihin laitetaan. Ottaa vaikka tuohon. Nyt se menee sinne. Start. Tuossa näkyy kulunut aika ja tuossa on koko aika. Kannattaa muuten saveetella aina välillä, jos tekee pitempää videota, jos on tämmönen kone niin kuin mulla, että kaatuilee. Niin. Tuosta back to edit, nyt sen pitäisi olla siellä kansiossa. Eli täältä vaan aina save-projekti. Tähän sähkö vaikka tallenna. No niin, eli se on tämä. Kun ei vaihdettu nimiä, niin nämä on vanha vahvistimen johot. Siinä on 30 sulake. Siinä on akku 12 volttia, 60 ampperituntia. Kaksikymmentäyksi. Sehän toi. No niin, se oli siinä. Hyvää helppo ohjelma.